Heippa vaan kaikille. Heippa. Ja hyvää alkanutta viikkoa. Tänään meillä on vuorossa korejumppa. Ja me ollaan täällä lämmitelty jo valmiiksi. Jos oot siellä kotona jumppaamassa, niin toivottavasti oot myös lämmitellyt hieman. Ja ryhdytään saman tien hommiin. Tähän korejumppaan tarvitset jonkunlaisen käsipainon. Se voi olla tuollainen tavallinen puntti tai sitten vaikkapa semmoinen juomapullo, täytä se veellä, käytä sitä, voi olla kahvakuula, joku mikä sieltä kotoa löytyy lisää painoksi. Käydään heti töihin. Ja nyt ei käydä liikkeitä etukäteen läpi, vaan ruvetaan saman tien tekemään. Alkuutusliikki. Kyllä, ota puntti toiseen käteen ja käy selinmakuulle. Pidä jalat suorana ja aseta se vapaa käsi lattialle. Ojenna puntti kohti kattoa ja pidä koko ajan puntti ylöspäin kohti kattoa. Ja sieltä me lähdetään nouseen ylös. Yritän varata mahdollisimman vähän tälle vapaalle kädelle. Ja rullaa sieltä alas. Liikkeitä tehdään aina semmoinen 10 toistoa. Hyvä, kolmas tehty. Ja ihan sinne ylös asti saat nousta. Kun menet alas, niin veä happea ylös, puhala ulos. Kyllä. Kolmesti vielä ylös. Ja käsi varsin suorana, työnnä punttia ylöspäin. Ja kaksi. Viimeinen. Ja tuu alas. Alhaalla vaihda puolta. Ja sama juttu toiselle puolelle. 10 kertaa. Ja vaikka se käsi on siellä lattiassa, niin älä työnnä sillä kädellä, vaan yritä tehdä mahdollisimman paljon täältä vatsalihaksilta se työ. Tuntuu kyllä vatsalihaksista. Kyllä. Että millä lihaksilla tekee töitä? Nyt täytyy kyllä sanoa, että meni vähän laskuissa sekaisin, mutta tehdään vaikka 3. Se on meillä tuttua. Se me ainakin osataan laskuissa mennä sekaisin. Ja viimeinen. Tehdään yksi vielä. Yksi vielä, joo. No niin. Saa ihan päässä. No. Oikein hyvä. Sitten meillä tulee semmoinen linkkarirutistus. Otetaan puntti molempiin käsiin. Viedään puntti alas. Nosta sieltä ylävartalo ja jalat ilmaan. Ja lähde rutistaan keskelle. Ja suoraksi. Älä päästä ylävartaloa kokonaan sinne lattiaan, vaan pidä koko ajan semmoinen kuppiasento. Ja muista hengittää. Kiitos. Rutistusvaiheessa uloshengitys. Ja avausvaiheessa sisähengitys. 3 vielä. 2. Ja viimeinen. Loistavaa. Tuon puntti sinne ylös. Pidetään molemmin käsin kiinni. Ja nyt nostetaan molemmat jalat ylös. Liimaa selkä sinne mattoon kiinni. Nosta ylävartaloa hieman irti lattiasta. Kurotat sitä punttia ylöspäin. Ja lähde saksaa vuorotellen. 1, 2, 3 ja niin edespäin. Ja 13 vielä. 2. Ja viimeiset. Hyvä. Ja rullaa sieltä sitten. Toisinpäin. Mennään punnerusasentoon. Tuodaan puntti sinne sivulle. Ja tässä me viedään puntti, tai se käsipaino, mikä sulla onkaan, vatsaa alta toiselle puolelle. Vaihdetaan puolta ja tuodaan takaisin. Punnerusasentoon, lantio alhaalla, anna mennä. Ja tässä on 11, kun se on tuotu sieltä vatsaa alta molemmille puolille. Thank you.
Ja taas pidä hyvä asento selässä. Selkä on suorassa, älä työnnä peppua ylös. Äläkä päästä selkää notkolle tai pyöristyyn. Vaan selkä tasaisena. Siihen voi pöydän kattaa siihen sun selän päälle. Oho, oho. Aika paljon luvaa. Ja viimeiset 13. Suurin piirtein. Ja vielä kerran molemmille puolille. Aika hyvin tuntuu tuolla. Kyllä. Keskivartalossa. Mahtava liike. Hyvä. Hyvä. Eka kierros tehty. Pikku huili. Ja mennään toisen kerran. Nyt sä tiedät jo liikkeet. Tietää, mutta ei muista. Keskity aina ajattelee sitä. Eli me harjoitetaan korea meidän keskivartaloa. Sekä niitä vatsalihaksia, että selkälihaksia ja kylkiä. Joo. Koko pakettia. Jalat suorana, vapaa käsi sivulla. 10 toistoa, anna mennä. Ja muista hengittää. Neljä jäljellä. Viimeinen. Ja puoli vaihtuu. Ja 10 tänne. Ylös saakka. Neljä jäljellä. Sä vähän meinaa hymyhyyttä. 2. Ja viimeinen, ylös asti. Yes, hyvä. Sitten meidän saksijalat. Anteeksi, linkkarirutistus. Aloita kuppiasennosta ja 10 kertaa rutistat. Viisi, puolivälissä. Ja 2. Rutista, avaa ja kerran vielä. Loistavaa. No sitten ehli saksijalat. Puntti ylös, jalat ylös, selkä tiiviisti matossa kiinni. Ja nyt tee se pieni liike sieltä, eli työnnä vielä hartioista. Ja lähde avaan. 1, 2, muista hengittää, katse ylhäällä, kaula pitkänä. Se on hyvä kaula ja niska harjoitus samalla. Kyllä. Niitäkin pitää vahvistaa, ei pelkästään keskivartaloa. Ihan hyvä on sinne kaula ja niskan lihaksille. Ja jos tuntuu liian pahalta, niin sitten lasket pään alas, jos ei pysty pitää ylävartaloa irti lattiasta. Ja tehdään vielä 13 molemmille jaloille. 2 ja viimeinen. Hyvä. Ja rullaa sinne ylös punnerusasentoon. Pidetään toi vaihto liikkeiden välissä aina lyhyenä. Saa lämpö pidettyä yllä, tehdään tehokkaasti. Ja anna mennä. Vatsa alta veto. Käsivarret suorana. Ei koukkukäsiä. Saako tässä nostaa tämän puntin tuolta? No siinä saa koukistua. Säkin saa pikkusen tehoja lisää.
Pitäisikö vartalo yrittää pitää suorana koko ajan, ettei se lähde kippaamaan sinne sivulle? Joo, mahdollisimman paljon pidetään suorassa linjassa. Ajatellaan sitä kattausta siellä selän päällä. Ja kolmesti vielä. Jotta tää ei ole mikään Ruotsin laiva. Ei. Aallokossa seiloten. Ei. Ja viimeisen kerran. Loistavaa. Tehdään vielä yksi kierros, kolmas kierros. Mahtavaa. Kyllä. Rupiaa väri vaihtuu. Taas. Me ollaan semmosia värivaihtoja. Kameleontit. Tässä on 5 liikettä ja kaikkia tehdään se 10 toistolle. Sulla tulee tämän jumpan aikana 150 vatsa ja selkäliikettä. Mahtavaa. Näitä kaivataan. Ja pienellä vaivalla. Kyllä. Ja suoralla kädellä lähtään nostaa ylös. Meinaa vähän niinku tipahtaa alas. Ei kauhean kevyesti enää ruuvaile alas. Joo, se on tuttua kolmannella kierroksella. Kolmesti vielä. Viimeinen. Ja vaihda puolta. 10 tänne. Ja ojenna. Tää on kyllä hyvä liike. Se on niinku lähestulkoon pakko heittää. Puntti pysyy koko ajan kattoa kohti. Jaa. Ei enää pysy. 2 vielä. Hyvä. Yes. Linkkarit. Kuppiasentoon, jalat, kädet irti lattiasta. Anna mennä. Ai niin jo. Ja hengitä. Puhalla, kurrutistat. Sisähengitys avauksessa. Neljä. Kolme. Kaksi. Viimeinen. Hyvä. Ja puntti ylös. Pieni liike hartioista työnnä. Nosta jalat ylös. Ja saksaus. Yksi. Kaksi. Selkä pysyy matossa. Kolme. Kahdeksan. 2 vielä. Työnnä punttia ylöspäin. Viimeinen. Loistavaa. Ja rullaa siltä. Viimeistä viia. Ja lankutus. Ja mahan alta. Puntin siirto tai painon siirto. Kiinnitä huomiota sun lantioasentoon. Eli käännä sieltä häntäluuta pikkusen koipien väliin. Se tuntuu heti alapuolella. Joo, kyllä. Hyvin. Ja koko ajan häntä siellä koipien välissä. Kun ei tahdo pelätä niin paljon koko ajan. Pysyy se häntä siellä koipien välissä. Joutuu vähän. 3 vielä. Sä joutuu oikeasti keskittyä, jos meinaa niinku oikein tehdä tällä. Muistakaa keskittyminen. Viimeinen. Viimeisen kerran. Yes. Kyllä tällä hien sai pinta. Kyllä. Väri vaihtui entisestä. Nyt tää äsken oli punaista, nyt on valkoista ja punaista. Siinä oli meidän vartin koretreeni. Voin taata, näin, että tuntuu. Kyllä, kannattaa 3 varttia tehdä. Niin. Viimeinen vartti on aika tiukka. Kyllä.
Hei, mutta huomenna sitten olisi loikkatreenien aika. Tasamaa loikat. Tai tasaisella maalla ainakin. Että katsotaan sitten huomenna, minkälaisia liikutuksia löytyy. Hei, mutta kun heippa hei! Heippa!